Me muutettiin Viipurista minun ollessani joku 4-5-vuotias. Ja siellähän asuttiin aivan siihen talvisodan alkuun 1939 saakka. Me asuttiin semmoisessa tuolla laitamilla olevassa rivitalossa, jossa oli 4-5 muuta perhettä ja iso piha, ja siinä muistan, että pelattiin, siinä oli muitakin lapsia. Se oli talonmiehenä semmoisen kauppias Hännisen lapset olivat minua vanhempia, mutta aina minä pääsin kuitenkin maalivahdiksi, jos ei muuhun rooliin siinä pelissä. Ja Jyväskylästä muutettiin Helsinkiin. Täällä oli semmoinen kuin Vaasarinteen yksityislysio, joka oli entinen viipurilainen koulu. Ja siellä minä sitten vuonna 1948 tulin ylioppilaaksi. Ja siellähän minä yhytin Annikin. Hän tuli meille oppilaaksi 7. luokalle samalla luokalla kuin minä. Ja siitä meidän tuttavuus alkoi. Ja 1948 tosiaan tultiin ylioppilaaksi. Silloin jossain niissä vaiheissa meillä sitten mentiin kihloihin. Minä jäin sitten Helsinkiin ja mentiin Annikin kanssa naimisiin ja ensimmäinen yhteinen asunto meillä oli Lauttasaaressa. Ja vuonna 1954 meillä syttyi sitten ensimmäinen lapsista Arja. 1956 oli Jukka sitten, silloin asuttiin jo tuolla Punkkiniemessä. Ja siellä syntyi myöskin vuonna 1957 Päivi. Erikoisesti mieleen on jäänyt ne Italian matkat. Lapset oli vielä silloin pieniä ja ensimmäinen matka tehtiin kuplafolkkarilla. Meillä oli täyteen ahdottu tavaraa, kun tarkoitus oli viihtyä matkalla kuukauden päivät. Kyllä tuo kupilateltta oli katolla ja makuupussien päällä istuimme, koska ne muuten ei olisi mahtuneet mukaan. Matkahan meni aivan erinomaisesti, että meillähän oli yhteisiä harrastuksia Annikin kanssa, paitsi tämä matkailu, niin silloin kun olimme jo 50-vuotiaita, niin aloimme harrastaa tanssia. Ja siinähän tämä tanssihan alkoi joskus 79 vuonna. Ja siellähän me tapasimme sitten Heikki ja Vieno Petosen. He olivat silloin Starin ykköspari kilpatanssijoiden joukossa ja tanssivat kilpaa Suomessa sekä ulkomailla. Ja me aloitimme semmoisessa harrastajaryhmässä. Parisen vuotta tanssittiin siellä ja sitten aloimme Heikin innostamana harjoittelemaan
kuvioita 10 tanssissa. Tällaiset kilpailut meillä oli 1983 järven päässä, jos mä muistan oikein. Vähän hyvin pärjäsimme noin omasta mielestä. Tuomareiden mielestä emme olleet ihan huippua, mutta olimme tyytyväisiä joka tapauksessa. Sitten kun Heikki ja Vieno perustivat tänne Itäkeskukseen oman tanssiseuran, me olimme siinä mukana ja tulimme siihen toimintaan mukaan. Saimme siellä jopa jossakin vaiheessa sitten vedettäväksemme oman tanssiryhmän, jolle annettiin nimi tanssikerho Kultakengät. Eläkeiässä saavutettu eläkeikä aurinkorannikolle Espanjaan. Olemme tehneet Annetin kanssa 3 matkaa ja siellä semmoinen pieni paikkakunta Malagasta 40 kilometriä itään sitä rannikkoa pitkin. Nerja nimeltään. Siellä siihen aikaan tämä tapahtui jo, silloin elettiin 90-lukua. Oli paljon suomalaisia ja me saimme vuokrata näiden asuntoa sitten syksystä, jolloin he olivat vielä Suomessa. Ja 3 matkaa tehtiin, nautittiin siitä olosta aivan valtavasti. Mun maalausharrastukseni on myöskin jatkunut. Mä olen nyt Itä-Helsingin työväenopistossa ollut se toistakymmentä vuotta. Se alkoi 16 vuotta sitten, mutta silloin tämä ei ollut työväenopisto, vaan Helsingin Itäkeskuksessa toimi kansalaisopisto ja se oli yksi kansalaisopiston ryhmä, jossa minä aluksi olin mukana. Kansalaisopisto sitten lopetettiin ja yhdistettiin ne luokat työväenopistoon ja nyt se ryhmä, joka sai nimekseen jossakin vaiheessa HEART, toimii edelleenkin ja meitä on semmoinen 15 aktiivia, jotka käymme siellä tiistaisin 3 tuntia aina maalaamassa. Se on todella ollut hyvää, joka pitää minutkin sitten mukana tässä harrastuksessa. Ja kotona tulee maalattua nyt vähemmän, koska maalaaminen on sellainen harrastus, joka vaatii paneutumista siihen niin, että ei sitä voi tehdä niin, että maalaa jonkun puoli tuntia ja sitten tekee jotain muuta ja sitten taas ryhtyy maalaamaan. Siihen täytyy varata aikaa itselle niin, että siihen menee vaikka koko päivä. Vaikea tämä aihe sinänsä, että tämä esikuva, jos valokuva, niin se on niin hämärä, että se täytyy mielikuvituksesta luoda. Niin kuin tämä pianon rakennekin on ihan erilainen kuin mitä se nykyään on. Tässä on jotain tämmöisiä koristelistoja,
mitä meillä ei tuossa esimerkiksi ole, mutta täytyy laittaakin tuohon samaan. Se ihminen on vaikea maalata.